Tässä taitavasti voimistelee, ja kaikki toiset ihailevasti katselee. Mä olen hirmuisen notkea, ja röllimetsän paras voimistelija. Ensiksi pyörittelen käsiäni näin, ja sitten toista kättä toisinpäin. Ja sitten käännän toisen käden selän taa. Tämä on mukavaa! Ja sitten minä istun tähän maahan näin, ja taivutan jalkoja toisinpäin, ja toisen jalan pujotan niskantaa. Tämä on mukavaa! Ja sitten otan varpaista kiinni näin, ja sitten käännän nuttuni nurin päin. Ja pääni minä pujotan henkselin alta. Tuntuu mukavalta. Mut mitenkäs minä tähän kiinni jäin? Jalkani taitaa olla väärinpäin. Ja toinen jalka kiinni on taskussa. Hei, minähän olen solmussa. Voisko joku tulla vähän auttelemaan? Irti en pääse tästä ollenkaan. Nyt varpaani kiinni on henkselissä. Ja käteni en tiedä missä. Voi voi voi. Kautta likaisten varpaitteni. Metsän eläimet, tulkaa nyt auttamaan, kun minä olen juutunut tähän kiinni. Minun varpaani on kiinni henkselissä, no voi kautta likaisten varpaitteni. Nyt tämä voimistelu saa kyllä riittää. No, en minä tästä pääse.